Tässäkin asiassa voi peiliin kahtoa. Morjesta! Kyllä nyt on oikein rehellisesti talvi iskenyt. Täällä on semmonen 20 astetta pakkasta. Pappasevy siinä nyt joutuu ulkosalla olemaan pakkasen armoilla. Siinä on tosissaan ollut nyt vähän sitä käyntihäiriötä, että se meinaa pätkiä kun kiihyttää oikein kunnolla. Se saa tuolla nyt odotella rauhassa uusia osia. Mutta täältä sisältä meillä löytyy vähän lisää projektia. Tässähän meillä on 2003 vuosimallia oleva Dodge Rami. Ja edellisellä videolla me otettiin tuosta Ramista polttoainetankki irti. Ja tyhjennettiin se, putsattiin tuo polttoainepumppu hässäkkä, tehtiin muutamia juttuja. Siitä syystä, että tuolla tankissahan oli löpöä, punaista polttoöljyä. Tämän näköistä tavaraa. Kirkasta dieseliähän siellä pitäisi olla, mutta eipä ollut. Seuraavana meidän täytyisi lähteä uusimaan pikkusen polttoainelinjoja. Napataanpas täältä jo sivuleikkurit matkaa. Ja suunnistetaan tänne monttuun. Täällähän meillä on nyt aika mukavasti tilaa touhuta, kun meillä on nyt tuosta se polttoainetankkikin otettu pois. Mutta täällä auton rungossa menee tämmönen sininen letku. Ja tämä on nyt periaatteessa pääpolttoainelinja tässä autossa. Tästä se sininen letku tulloo ja yhdistyy tuonne siirtopumpulle. Uusitaan nuo kaikki letkut, mitä tuolta siirtopumpulta lähtee. Mutta kaikista kriittisin on tää sininen letku, koska tässä on tää pintakin ihan tällä lailla halakeillut. Tämähän on hyvinkin yksinkertaisesti vaan nippusiteillä tänne laitettu kiinni. Pätkitään nuo kaikki nippusiteet täältä nyt ensi alakuun pois ja tirvastaan sitten tuo vanha letku tuolta pois. Otetaan täältä samalla näitä vanhoja johtoja. Nämä menee nuille takana oleville työvaloille. Ihmisen päälle kaiutin kaapelilla joku vetänyt nuo virrat niille työvaloille. Tämäkin johto on melko näppärästi vetästy täältä vaan pintavetona. Hiertää tänne runkoon itsensä ja menee hyväksi. Parempi kuin parsitaan pois jo tässä vaiheessa. Tässä on tätä samaa johtoa. Tuo piuha menee tuonne toiselle puolelle. Poikki vaan. Tässä menee vielä tämmönen yksi joku ruskea piuha ja tämäkin näyttää olevan melko valmis. Tuosta se on hankautunut jotakin vasten. Puhki tuo kuori. Ei me kyllä tämmösiä tänne haluta jättää. Täältä jos seurataan tätä piuhaa, niin se näyttäisi menevän tuonne lavalle. Aika joutilas johto. No sitten otetaan pelti auki. Näin se nousee kuin uudessa autossa. Ja mennään tänne kahtomaan, niin täällä on tuo sama sininen letku, mikä tuolla auton alla menee. Otetaan tuosta tuo klemmari pois. On kyllä tiukalla sovitteella. Vähän jos vuollaan tuosta pois ja siitä kai sen pitäisi lähteä, kyllä. Tämä tässä on nyt korkeapainepumppu. Tankista siirtopumppu työntää tätä letkua pitkin polttoaineen tänne korkeapainepumpulle. Ja tää korkeapainepumppu tekee sitten kovan paineen, monta sataa baaria. Ja sitten tuolta lähtee putkea pitkin tänne suutin tukille. Ja tältä suutin tukilta lähtee sitten 6 kappaletta suutin putkia jokaiselle suuttimelle tänne moottorin kupeeseen. Tuossa on niinku karkeasti tuo toimintaperiaate. Tää on itelläkin tämmöstä opiskelua, koska en oo tämmösien dieselimoottoreiden kanssa ikinä pelannut sen enempää. Niin tässä nyt täytyy itellekin selkeyttää tätä toimintaperiaatetta, mutta en esimerkiksi pari vuotta sitten ole ollut kovinkaan tietoinen tuommoisesta siirtopumppu-korkeapainepumppusysteemi-yhdistelmästä, mutta tuollainen niinku toimii. Täältä jos periaatteessa saadaan tää sininen letku, niin voidaan vetää sitä ulkopuolelta se tänne pihalle. Ei tarvii olla tuolla alla. Joo. Sieltähän tullaan vähän litkua. Tuohan meidän kannattaa siihen pistää. Tuosta klemmari auki. En tiedä olisiko ollut paras vaihtoehto ottaa tää koko polttoainehässäkkä tältä pois, mutta katsotaan nyt jos saadaan tälleen. Oi, kyllä se lähti. Nythän sieltä pitäisi tulla vielä viimeiset aineet pois. Siinä on. Tää on kyllä melko koppuraa letkua. Tää on kato ihan tämmöstä. Tuosta jos käännetään. Aika valmis. Sitten tuossa olisi toinen. Kokeillaan jos saatais käännettyä tota klemmaria vähän. Näin. Sitten on vielä yksi.
tämä letku tulloo suoraan polttoainetankilta. Tämäkin letku on hetku rautaa. Polttoaineletkut ois nyt minun mielestä saatu kaikki pois. Käydäänpäs tuolla lavalla vähän kaahtomassa, että mitä karvoja tänne oikein tulikaan. Täällä on 2 kappaletta tämmösiä Bullboy työvaloja. Nämä kyllä otetaan tältä pois. Täällä oli kyllä hieno nämä karvotukset. Poikki vaan. Näin, nyt on huomattavasti selkeämpää mestaa. Jossain vaiheessa, jos siihen jotakin valoja meinaa laittaa, niin ei tarvi niiden vanhojen karvojen kanssa pyöriä tuossa. Sitten otetaan tältä rungosta nämä vanhat työvalot pois. On niin ruosteinen tuo pultti tuolla, että otetaan se sitä suosiolla rälläkällä pois. Näin. Täällä takana on vielä yhdet työvalot. Katkasin jo niiltä nuo johot, mutta niille tuleva johto on kyllä ihan vuosisadan piuha. Tässä on niinku ihan viimeisen päälle johto. Ensinnäkin tää on sitä kaiutin kaapelia ja tää näyttää tältä. Ai että, on ihan viimeisen päällä. Ei viihtis millään uusia näitä vielä, mutta samahan ne nyt on pistää. Lähti jollakin tuurilla tuo työvalon mutteri tuolta auki. Sieltä lähtee ensimmäinen. Siellä olisi toinen. Lähti sekin. Oho, se lähti sieltä. Tuossa on nyt se piuha, mikä sieltä lavalta otettiin pois. En tiedä, onko tää niinku plussakaapeli vai miinuskaapeli. Otetaan tää nyt tältä kuitenkin pois. Lyydäänpäs tuosta jo välissä poikki. Ei oo niin pitkä revohka mitä vettää tuolta. Täältä ne tulee. Tuolta tulloo tuo toinen piuha. Tää menee hyttiin katkasijalle luultavasti. Tuo piuha, mikä tuonne lattialle heitettiin, niin se meni tämmöiselle releelle. Ne on varmaan releen kautta ollut nuo työvalot sitten jotenkin. En tiedä. Katsotaanpas näkyykö niitä täällä. Tuoltahan nuo kaiutinkaapelit tulloo. Näin. Nämä piuhat menee luultavasti näille katkasijoille, koska näistä oli nutten työvalojen ohjaus. Tässä saadaan tuo muovitusta jotenkin pois. Otetaan tästä sivusta nyt ainakin ensimmäisenä tämä muovi. Onko se tossa kiinni? Otetaanpas tämä tästä pois. Lähteekö tästä niinku... Joo. Näin. On viimeisen päällä. Näin. Ai että. Siinä olisi nyt 2 katkaisia, mihinkä vois kytkeä jotakin muuta. Nää vois kyllä ottaa tästä melkein pois ja jos tähän jotain pistää, niin laittaa vähän erilaiset katkaisijat. Heitetäänpäs sitten muovi vaan takaisin paikoilleen. Luipa ja. Ai et.
mutta se on erittäin hyvä. Oli pakko kokeilla yhdistää suoraan akulta karvat tähän lisävaloon. Ja hyvin vahvasti näyttää siltä, että tää on kyllä entinen. Täytyy napata se sitä irti, kun eipä sillä sinä mitään nyt tee. Ui. Nämä kiinnikkeet me voidaan ottaa talteen. Näin. Sieltä ollaan nyt aika hyvin saatu vanhoja letkuja ja johtoja pois. Tässä meillä on pätkä käypästä letkua tuonne polttoainelinjaan. Täältä meillä löytyy tämmönen pätkä, mikä me lyötiinkin poikki siinä tankin irrotusvaiheessa. Täältä tullookin vähän tuota polttoainetta vielä. Uusitaan tämä pätkä tähän. Tuossahan se vaihtuukin rautaputkelle, mutta laitetaan tähän tuota uutta letkua, kun tää on ihan koppuraa. Koitetaan vuolattua tuolla puukolla tuo letku tuosta. Nui. Tässä on tää uutta letkua. Koko näyttäisi olevan ainakin just eikä melkein. Se olisi siinä. Viimeisen päälle. Pistetään tuosta vielä klemmari siihen, niin se on silloin valmiudessa. Tääkin jää tänne tankin taakse, niin tää on paljon parempi nyt laittaa kuin sitten kun tankki on taas paikallaan. Se on siinä. Suijautetaan se sitten vaikka tuolta oottelemaan sitä hetkeä, kun saadaan tankki tänne heittää. Sieltä se tulloo nyt viimeisen päälle. Tankki kun saadaan sinne paikalleen, niin voidaan sitten kytkeä. Mietiskelin tässä, että mitä myös seuraavana ruvetaan tekemään. Jos mulla ois nyt uutta polttoaineletkua, niin me voitais vetää tuonne runkoon se uusi linja ja nostaa tankki paikalleen, mutta mulla ei vielä oo sitä. Se letku pitäisi huomenna tulla. Tilasin Etrasta semmoista NPR-letkua, mikä kestää polttoainetta tai tuota dieseliä. Mutta yksi juttu tässä on, mikä me voitais jo tehdä. Tässähän meillä on ollut se käyntiinlähtöongelma ja osasyynähän nyt voi olla nuo vanhat polttoainesuodattimet, mutta täällä on myös toinen semmonen mahdollinen vian aiheuttaja. Elikkä täältä meillä löytyy tää ruiskutuksen jakotukki. Ja täältä meillä löytyy tämmönen putikka. Tämä tässä on jonkun asteinen polttoaineen semmonen paluuventtiili tai joku niinku rajoitin. Joku paineen rajoitin tai joku semmonen. Joka tapauksessa meillä löytyy täältä paketti. Ja paketista löytyy brand new osa. Tässä olisi uusi palikka. Mikähän polttoaineen paineen rajoitin vai mikähän tää oli oikein nimeltään? Tämä on kumminkin semmonen osa, että täällä on sisässä semmonen jousikuormitteinen joku lautassysteemi. Ja ne jouset kuoliintuu ajan kanssa ja voi aiheuttaa sitten sitä, että käyntiin lähtö on justinkin tämmönen mikä tässä on. Vaihdetaan tämä jo valmiiksi tässä vaiheessa. Kokeillaan saadaanko tällä auki. Tuonne ainakin käy hylsykohilleen. Lähti. Sieltä lähtee kuparirikka. Kersisköhän tää vaan vääntää tänne. Näin. Vähän haastava homma. Pitäis saada pyöräytettyä se tuolta pois, mutta ei oikein tää lenkkiä vainkaan mahu tänne kunnolla. Täältä vois periaatteessa saada väännettyä. Tuolla meillä on tuo avain. Jos siihen suosiolla istuttais tämmösen rautaputkea ja koittais tällä kääntää. Lähtiköhän se? Lähti. Ai että. Tääkin osa kyllä on ihan hyvän näköinen. Mutta kokeillaan. Tämän näköinen osa. Ihan silleen se näyttää hyvälle. Täällä puolella näkyy tällä pohjassa vähän tommoista pientä mönnijää. Ja tää uusi osa meillä näyttää tälle. Eikä siinä auta kuin kokeilla. IB:stä tilasin tää osaa. Maksokohan tää 80 taisi olla. Paitsi että kahtelinkin jo silmämääräisesti tätä päällyreikää, että tässä on pienemmän näköinen. Ja näinhän se on. Tämä pultti tulisi tänne. Eipä myö tätä laitetakaan sitten. Voi voi. Mutta mites? Täällähän näyttäisi olevan helikoili täällä sisässä. Tommonen irtokierre. Eipäs luovuteta vielä. Täällä sisässä on ihan ilmiselvästi erilainen kierre kuin mitä tuo itse palikka on. Tää voisi olla samalla systeemillä. Tässä meidän helikoilisarjassa ei vaan oo tarpeeksi isoa. Tämäkin on väliä tänne. Tässä on vähän isompi tuo korjauskierre.
Kävin tuossa heittämässä kyläkierroksen ja löytyi omalta kylältä mahdollisesti käypänen palikka. Tää pelastas meidän koko operaatio. Tai ainakin saatais testata, että vaikuttaako tämän palikan vaihtaminen siihen käyntiin lähtöön. Mutta täältä. Tidii. Tässä on M14 kertaa 1.5 nousulla oleva korjauskierre. Ja tämän pitäisi käydä tuonne. Tässä meillä on tää keppi, millä me pyöritetään se tuonne paikoilleen. Ja let's see what happens. Hetkinen, onkohan tää pituus hyvä? No, pyöritellään nyt vähän ja lyödään rälläkällä tuosta poikki sitten. Ainakin se sinne ois menevinä. Pitäisköhän se jo katkaista varulta tuosta? Lyödään siitä vaan poikki. Oho. Tuohon ei hirvetä jälkiä kärsis petästä. Kyllä se on siinä. Tuo pitäisi saada nyt poikki jollakin konsti. Lähtisikö se ihan tälleen? Joo. No, nyt sitten. Käykö tämä tänne? Ai että. Kyllähän se sinne menee. Ihan mahtava juttu. Ai että, saadaan tää uusi palikka heittää sinne nyt sitten paikalle. Annetaan tuosta vähän paineilmaa tuonne reikään. Ettei menisi ihan kauheasti noita metallin silippuja tuosta rälläköinnistä tuonne. Tätä pohjaa mä mietin, että tähän ei tuu mitään tiivistettä. Tää vaan kiritään sinne jakotukkiin kiinni. Eihän siinä. Kai tuo pohja sitten niinku pureutuu tuonne niin hyvin, että eiköhän se pysy. Laitetaan tähän yksi uusi kuparirikka, koska tuossa oli ensimmäisenä tämmönen rikka, missä on niinku kumia tuolla keskellä, niin ei laiteta tuota enää. Tää kuparirikka on vähän pienempi, mutta mä arvelen, että tuo koko kyllä riittää, koska tässä mutterissa ei tuo rikaan vastinpinta oo yhtään isompi kuin mitä tää rikka on. Tän pitäisi kyllä mennä oikein hienosti. Toinen rikka tuolla olikin kuparia, niin tämä me voidaan sinne vielä pistää. Tää on oikein hyvässä kunnossa. Tuo me väännetään siihen vaan takaisin kohilleen. Kuparirikka olisi tuohonkin ihan hyvän kokoinen. Kiritään se siihen. Ja toivotaan parasta. Eiköhän pysy. Annetaanpas vähän paineilmaa tänne, kun täällä on näitä kaiken maailman linnun pesätarvikkeita. Nyt on vähän asiallisemman näköistä. Joku olisi saattanut tuon paineilmaputsauksen tehdä ennen tuota palikan vaihtoa, mutta voisin tehdä näinkin. Kahtokaupas mitä meillä tässä on 20 metriä polttoaineletkua. Ai että. Eiköhän myö 20 metrillä saada tuohon autoon uudet linjat tehtyä. Täällä meillä on sitten ruostumattomia klemmareita. Vedetään ihan näillä vaan kiinni. Tän pitäisi olla saman kokoista kuin tuo vanha. Tuohon se niinku ois. On erittäin hyvä, kun myös tuosta sullotaan ja laitetaan klemmari kiinni. Viimeisen päälle. Otetaanhan siitä letkut kantoon ja vetästään uudet linjat. Sitten myös saadaan heittää sinne tankki paikalle. Ai että, valmistuu käsiin. Otetaan tästä nyt joku X määrä tätä tälleen auki. Lähdetään sitten vetämään sitä tuonne rungon alle. Otetaan se tuolta vaan tänne puolelle. Viiän se tuosta vaan tuolta vanhaa reittiä. Sidotaan noihin muihin se kiinni nippusiteellä. Tuoltahan se nyt tulloo. Pistin teipin tuohon päähän, ettei sinne mene hirveästi roskia. Klemmarikin on just eikä melkein. Survastaan se tuohon sillä lailla vähän paikalleen, ei vielä ihan pohjaa asti. Sitten kun meillä on tankit ja kaikki paikallaan, niin napataan tuolta vielä irti. Saahan tuolta letkusta kaikki ilma pois, sitten kun siirtopumppu pyörii ja pumppaa polttoainetta tuonne letkuun.
Siitä se nyt menee tuonne ja tuonne sen pitäisi mennä. Elikkä siinä ei pitkää pätkää enää oo. Pätkäsin tuosta tuon letku. Laitetaan se tuolta alakautta menemään. Näin. Sitten se tulee tuolta periaatteessa tuonne. Voitais katkaista tuosta. Ihan jämäkkää letkua kyllä. Täältä myö pujotetaan se klemmari. Tää oli muistaakseen tuohon ylempään. Onpas tiukkaa. Tuosta vähän bräkliiniä siihen. Menisikö helpommin? Menihän se sinne. Eiköhän pysy. Mä ajattelin, että laitetaan tuohon letkun päälle vähän tämmöstä isompaa letkua suojaksi, että se ei hankaannu tuonne runkoon. En minä tiedä tarvihtisko se, mutta... Näin, nyt se tuosta tulloo, menee tuon suojakuoren sisään. Kyllä se nyt niinku vähän minun mielestä hiertämistä estää, kun se joudutaan sitomaan tuota runkoa vasten. Laitetaanhan tuohon toiseenkin letku paikalle. Räkliiniä vähän sinnekin sisään ja survastaan se siihen. Oiskohan tuota pitänyt vähän lämmittää. Tää on nimittäin vielä tiukempi. Annetaanhan tuohon päähän pikkusen kuumaimopuhallinta. Lämmitetään tuota kumia, niin se saattaa mennä helpommin paikalle. Sitten heitetään siihen vielä vähän räkliiniä liukasteeksi. Meneekö? Kyllä se nyt on ihan tarpeeksi. Oiskohan se siinä? No nyt siellä on molemmat lähöt valmiina. Tätä letkua meidän ei tarvii vielä viedä mihinkään. Minun mielestä meillä on nyt tilanne sitä vaille, että voidaan heittää polttoainetankki tuonne paikalleen. Tässähän se meillä ois. Mutta ennen sitä on kyllä pakko käydä syömässä. Sitä ei tuu mitään, jos alkaa nälissään vääntämään sitä tuonne paikalleen. Katsotaanpas löytyykö täältä mitään mahaan täytettä. Elikkä tässähän meillä on munanuudeleita, vähän vokkivihanneksia ja hunaajamarinoitua kanaa. Paistetaan tuossa pannulla ensimmäisenä kanaa ja sitten nuo vokkivihannekset ja keitetään nämä nuudelit valmiiksi. Sitten lopussa sotketaan vaan kaikki sekaisin. Heitetään nyt muutenkin tuo toinen pussi, vaikka noista yhdestä pussistakin tuli jo aika paljon. Saadaan ottaa joku ihan jäätävä kattila, mihinkä nämä kaikki mahtuu. Tehdään tästä nyt suunnilleen ihan tämmönen perinteinen kanakastike. Heitetään sinne vähän tuota kermaa sekaa, kuohukermaa, tuosta vähän soijakastiketta, tuommoinen loraus ja tästä vähän karria. Aika hyvä. Sitten vähän sekoitellaan. Se saa nyt siinä hetken tekeentyä. Mites nämä täällä jaksaa? Heitin tänne pikkusen vettä sekaan, niin jos ne siinä kypsentyis vähän paremmin. Kyllä ne alkaa lämpenemään. Tässäkin meillä alkaa vesi kiehumaan pikkuhiljaa. Otin sakset, niin vetästään näillä vähän noita nuudeleita poikki. Aika kätevä tyyli tälleen vaan leikellä. Jos haluatte, ne ei ole ihan semmosia 3 kilometrin pituisia siivuja, mitä alkaa syömään, niin voi vähän tällä lailla pätkiä tästä. Mä arvelen, että nuudelit alkaa olemaan, kanakastikekin alkaa näyttämään aika hyvälle. Ja nämäkin meillä vaikuttaa sen verran pehmosille, että valaamilta vaikuttaa. Kippastaanpas täältä vesi pois. Se olisi siinä. Otetaanpas tuosta pikku testiä. Viimeisen päälle. Löysin tämmösen ison muovikulhon. Tehdään sinne semmonen mixtape. Puotetaan sinne vaikka ensimmäisenä näitä. Sitten heitetään sinne tätä kanakastiketta. Tullookohan tästä minkälainen? Sitten puotetaan sinne vähän nuudelia.
Sitten puutetaan sinne vaan loput nämäkin. Ja nämä. Ja sitten nuudelit sinne niskaan. Sitten sekoitetaan. Kyllähän tuo ihan ruualle näyttää. Ja tuosta nyt pitäisi riittää vielä mahdollisesti huomisellekin. Ne ei tarvi olla koko ajan tekemässä lisää. Piti ottaa tämmönen lastenhaarukka, kun oli kaikki oikeat haarukat pesukoneessa. Katsotaanpa siitä. Kyllä tuota ennemmin syö kuin selkänsä ottaa. On oikeinkin hyvä makuinen. Ei oo oikeastaan mitään semmoista pistävää makua, mikä oikein jäisi mieleen, mutta tää on kyllä oikeinkin makoisaa. Imuroidaanpas tuo lautanen tuosta tyhjäksi ja lähdetään halliin jatkamaan toimenpiteitä. No niin, nyt on hyvä lähteä touhuamaan täydellä mahalla. Piti laittaa takki oikein päälle, meinaa olla vähän vilakka täällä touhuta. Vaikka kyllä mulla täällä tuo lämmitin pyörii, mutta se on vähän ulkona, on semmonen 25 astetta pakkasta, niin se meinaa väkisin työntää tännekin vähän sitä vilakkaa ilmaa. Tää nosto-ovikaan ei oo ihan maailman tiivein, niin kuin näkyy, niin siinä meinaa vähän pakkanen puskea läpi. Mutta oikein hyvä lämpötila touhuta. Heitetään lasit päähän ja lähdetään tonne monttuun sullomaan tankkia takaisin paikoille. Ai että. Periaatteessa tää tankki menee niin kuin näin päin. Milläs kohdalla se ois niin kuin suunnilleen? Se olisi karkeasti jossain tuossa. Täällä nyt ei periaatteessa pitäisi olla enää mitään, mitä meidän tänne tarvitsisi tehdä. Laitoin tuohonkin vähän kumiletkoa väliin, niin ei ole ihan toisissaan kiinni nuo polttoaineputket ja jarruputket. Tuolta ne menee ihan nätisti ja tuolta lähteekin sitten jo tuo uusi letkun pätkä. Ei muuta kuin nostetaan se sinne paikalleen. Sen verran paljon se painaa, että on pakko kyllä tuo tunkki taas heittää tuonne. Nyt alkaa olemaan aika hyvä. Se pitäisi mennä tuonne. Kyllä. Joo, tuonnehan se menee. Minkä takia tuo kierre on noin nahea? Kyllähän se sinne menee. Sitten tämä puoli. Se olisi siellä. Ai että. Eiköhän se oo siinä kohdillaan, kun kiritään vaan loppuun. Aika yksinkertainen kiinnitys tuolla tankilla loppupeleissä. 2 tuommoista remmiä vaan tuosta ympäri. Ruvetaanpas sitten vaan pistelemään tänne palikat kiinni. Laitetaan tuohon tuo sama letkunpätkä, mikä tuossa olikin. Se on ihan hyvä kuntoinen vielä. Katkaistaanpas tätä pikkusen. Ja tän tarvii olla ihan näin hervottoman pitkä. Tuonne. Kiepsautin tuon sinisen piuhan tuonne. Nyt se menee siitä oikein nätisti ja pysyy sillä hyvin paikallaan. Laitetaanpa seuraavana nämä letkut paikoilleen. Sittenhän meillä olisi täältä tulossa tää yksi letku. Tuo letku me halutaan viedä täältä tuonne tankin päälle. Siellä on yksi lähtö. Vien se vaikka tuolta. Otetaan sitä tuonne nyt sen verran, että se yltää ja katkaistaan sopivaan mittaan. Täältähän se tulloo. Tuohon me halutaan se vetästä. Pätkästään vaikka tuosta. Klemmari siihen paikoilleen. Survastaan se siihen.
Tää olisi voinut vaikka olla vähän vielä pitempi. No, tullut nyt katkaistu. Saadaan myös se vähän nippusteella tuonne sidottua kiinni. Laitetaan nyt ainakin tuohon yksi ja toinen heti tuohon viereen. Sitten siirrytään tänne yläpuolelle. Tirvastaa nyt tuo sama sähköliitin vielä tuonne kiinni. Sinnehän näyttää olevan tuo tiiviste tuossa, niin tuonne ei pitäisi mitään mennä. Se olisi niinku siinä. No sitten tuohon mustaan liittimeen vetästään tämä letku, mikä meillä tulee täältä. Tää on nyt niinku paluulinja tuolta auton moottorilta. Ja tuosta otetaan sitten syöttö tuonne siirtopumpulle. Napataanpas tuo liitin tuolta vielä irti. Helpottaa vähän tätä meidän hommaa, kun laitetaan tässä. Se olisi pohjassa. Eiköhän pysy. Sitten meidän pitäisi tuohon vielä vetästä. Se on tuolla tankin päässä sen verran iso taas se kytkentäpää, niin lämmitetään vähän tätä letkun päätä. Joustaa sitten paremmin siihen paikalleen. Joo, kyllä pehmenee. Tuosta vielä vähän räkliiniä sinne. Meniskö? Helposti. Ei mitään ongelmaa. Sitten mallataan se tuonne. Pätkästään jostain tuosta. Heitetään tuosta pari klemmaria tuohon jo valmiiksi. Mitenkäs se tuohon menee? Viimeisen päälle ja pohjaa asti. Se menee tuosta nyt aika nätisti. Laitoin tuonne vähän nippusidettä ja tuommoista vahvikekumia tuohon päälle, niin ei hankaudu tuohon runkoon puhki. On viimeisen päälle. Periaatteessa siellä on nyt liitin kiinni, kaikki letkut on kiinni. Nyt se alkaisi olemaan sitä vaille, että laitetaan siihen uudet suodattimet paikoilleen ja heitetään vähän dieseliä tankkiin. Ja täältä pöydältä meillä löytyy uusi tuommoinen valkoinen suodatin, mikä siellä onkin jo paikallaan. Ja sitten täällä meillä on tismalleen samanlainen suodatin, mikä siellä nytkin on se toinen. Tää on joku hydraulisuodatin, mutta tämä siihen käy. No sitten tilasin tuon ohjaustehostimen öljysäiliön korkin. Sitten ostin ihan Motonetista uuden ilmanputsarin. Pitäisi olla hyvää merkkiä, K&N. Viimeisen päälle. Taitaanpas siitä tuo punainen pois ja heitetään uusi paikalle. Joo, tämä myö laitettiin tänne suotta kiinni. Ois pitänyt vaan jättää se vanha tänne. Ei siellä nyt juurikaan näy, mutta siellä oli enemmän. Käytin sen kertaalleen tässä pois ja katsoin, että onko siellä sitä. Ja kyllähän siellä oli. Otetaan tuosta vähän öljyä. Voijellaan tää uusi tiiviste nyt, niin ei hirtetä tuonne kiinni. Tiiviste on paikallaan. Survastaan se sinne. Sama homma tuohon. Ei kiristetä tätä vielä, koska kun laitetaan virrat päälle ja tuo pumppu pyörii, niin löysetään tätä vähän. Saadaan täytettyä tää järjestelmä. Suotimet on paikallaan. Napataanhan sitten täältä vielä tämä letku pois. Näin. Otetaan tuosta vatiin, laitetaan tuo letku tuonne vatiin. Saadaan kaikki ilma pois tuolta. Sitten me voidaan heittää käytännössä tuonne tankkiin vähän puhasta tavaraa. Tässä meillä on oikein uuden karhassa vanhan liiton jerrykanisterissa vähän diisseliä. Tässä on 20 litraa. Katsotaan päästäänkö myös sillä alakuun. Oi vitsi minkälainen pärskyttäjä. No. En tiedä lähteekö se tulla 20 litralla edes vielä käyntiin. Sitten voidaan periaatteessa kääntää virrat päälle, niin saadaan tuo siirtopumppu pyörimään. Mitäs varten ei ollenkaan lähde virrat päälle? Pallaa vaan tommonen punainen valo tuolla. Aika erikoinen. Ensi alakuun se laitoo vähän ChatGTP:lle tästä tietoa. Punainen pistevalo mittariston oikealla puolella on ajon eston kautta varashälyttimen merkkivalo. Aika erikoinen, kun se kumminkin toimi vielä äsken. Tai hetki sitten.
Mitataanpas ensimmäisenä akuun jännite. Eihän tällä jännitetä paljon mitään. Voiko olla, että molemmat akut on kuollut jostain syystä? 5,6 volttia. Ei ihmekään. Otetaanpas täältä nyt ensi alkuunsa laturi. Aika erikoinen juttu kyllä. Lähti tuo laturi nyt kumminkin tuosta vilikkumaan. Täytyy vähän kokeilla antaa apuvirtaa tuohon ja katsoa, saadaanko sinne eloa. Siellä meillä olisi kaapelit kiinni. Ja tässä meillä pitäisi olla semmonen akku, missä on 12,30. Katsotaanhan virkoako se tällä. Joo. Jätetäänpäs tuo vati tuohon alle. Löysätään tätä suodatinta. Näin. Ja laitetaan nyt virrat päälle. Täältä pitäisi alkaa kohta tulemaan. No niin. Kohta lentää neste. Tai polttaa. No niin. Sitten lyhään se tuosta kiinni. Se sammukin se pumppu. Se pyörii aina hetken aikaa kun laitetaan virrat päälle. Mutta sieltä tuli jo tuota ainetta, niin annetaan se nyt olla siellä. Katsotaanpas lähtisikö se uudestaan. Lähtee. Täältä pitäisi kohta alkaa tulemaan. Ja sieltähän tulee. Sammutetaan. Nyt voidaan lyödä tää letku tuonne pumppuun kiinni. Sitten lyödään uudestaan virrat päälle. Kuulostaapas melkoiselle. Nyt tänne pitäisi tulla polttoainetta ja auton pitäisi lähteä kaiken järjen mukaan käyntiin. Vaihdetaanhan tuohon vielä se uusi putsari. Täällä on tämmönen lervake täällä sivussa. Tuolta kun saadaan löysättyä tuota klemmaria. Lähtisikö se siitä? Kyllä. Tää on varmaan ollut sieltä 2017 vuodesta asti. Mutta täältä. Kyllä on viimeisen päällä. Tuonne sen pitäisi mennä. Viimeisen päälle sovitteella. Ai että, se on siinä. Veleho kirjettää klemmari tänne. Olisiko se siinä? Kyllä pysyy. Pistetään nyt tuo taas tuonne muodon vuoksi. En tiedä onko tuolla mitään virkaa, mutta olkoon siellä. Voiko se nyt olla käynnistystä vaille? Minun mielestä se ois. Suodattimet siellä on paikoillaan. Polttoainelinjat on paikoillaan. Se palikka ollaan vaihdettu tuonne moottoriin. Jännä nähdä, vaikuttaako se tuohon käyntiin lähtöön. Polttoainetta siellä nyt on tankissa sen verran, että ainakin virtaa noissa letkuissa tuota ainetta. Ei se jaksa pyöriä. Ei hätää, ei saada vielä käyntiin. Vaihoin tähän nyt traktorin vanha akku. Tää pitäisi muistaakseen olla ihan ehjä. Katsotaanhan mitä se sillä sanoo. Ei riitä potku. Ei me nyt sitten saada tätä käyntiin varmaan tänään. Kellokin on jo sen verran, että ei me enää saada akkuja mistään. Aika jännä, että ne nyt purki itsensä nuo akut. Tää on ollut kumminkin täällä hallissa tää auto. Mutta eipä se mitään. Saataisiin myö mustalla servolatilla annettua tuohon lisää virtaa, mutta sekin on ulkona ja ulkona on se 20 pakkasta. Onko se otettava huomiseen vai vieläkö sitä taistelee jollain tavalla käyntiin nyt? No, käydään nyt kahtomassa. Täällähän se meillä on. Pappasevyä ei kannata edes yrittää käyntiin, mutta tämä voisi tuurillansa lähteä. Ei ole ollut missään lämmityksessä ja kyllä täällä varmaan vielä on semmonen 20. Eikä se ole kun pari hehkutusta tehdään, niin eiköhän se lähde. Joo, ei mitään ongelmaa. Vähän oli nahea pyörähys, mutta hyvin kyllä naukahti. Vaihelaatikon lämpötila -19 astetta. Siinä nähdään, 22 astetta on pakkasta. Ja noin vaan lähti kuin palamu alta. Täällähän meillä on yksi akku, tuolla toinen. Otetaan tästä poweria. Tästä varmaan justiin saadaan. Nyt alkaa tulemaan virtaa. Eiköhän vaan katota lähteekö se käyntiin. Kyllä hörppää virtaa kovasti.
Miten voi olla, että tää on noin raskas pyörittää? Noniin. Ai. Ei, miten voi olla? Ei se jaksa pyöriä. Mitä ihmettä? Onko ne nuo akut sitten niin surkeat, että ne niinku hörppää sitä virtaa? Pitäisikö kokeilla ottaa tämä akku pois? Siinä on nyt jarrulevy kaasupolkimella. Se pitää... Ai. Ei tää oikein saa hallitusta tähän. Sais tuon kaasun pikkusen tuohon niinku päälle. Pysyisköhän se siinä? No niin! Jos se ei vieläkään jaksa lähteä, niin tää ei lähde ikinä. Siitä. Tämähän menee ihan leikkimiseksi tää touhu. Noniin! Lähtihän se. Nyt se on. Ai että. Tulpahan reveillettyä. Mutta on se nyt ainakin käynnissä. 5,9 litrainen kumminssi. Ja tuo ensimmäinen käyntiin lähtö oli kyllä aika lailla vastaava, mitä ne kaikki muutkin on ollut aikaisemmin. Tää on tässä nyt hetken käynyt. Laitoin tuosta oven kiinni, että ei ihan niin äkkiä saa pakokaasumyrkytystä, kun nämä 2 autoa käy täällä hallissa. Laitoin mä imurin päälle. Tuolla katossa menee tuo ilmanvaihtokanava ja siinä on venttiileitä, niin siellä on imuri. Saa täältä näitä kärryjä pois. Mutta voidaan todeta, että tästä kun sammutetaan tää auto, niin tuo käyntiin lähteminen ei ole muuttunut mihinkään, vaikka vaihdettiin se palikka tuonne moottoritilaan. Kyllä se juoksuttaa yhtä lailla vieläkin. Joo. No, entäs sitten jos painetaan kaasua vähän samalla? Ei auta. Oho! Ei oo vaikutusta. Mikähän tuossa niinku on oikeasti se syy? En tiedä. Ei se varmaan auta, kun ottaa ne suuttimet tuolta pois ja lähettää ne johonkin pajalle testattavaksi. Jos ne vuotaa, niin sehän saattaa aiheuttaa sen, että se ei hörähä saman tien tuliin. No niin, tässä on vähän tilanteet edennyt. Tässä kerkisi jo päiväkin vaihtumaan. Mutta tein semmosen tempun, että kävin ostelemassa uudet akut. Nämä on nyt pikkusen isommat akut kuin mitkä tuolla nyt on paikallaan. Ja sitten ostin samalla uuden akkulaturi. Meillä ei oikein semmoista kunnollista ole, niin tätä ne kehuu hyväksi. Noco Genius 10. Mutta ei myö tätä leikkiä vielä tähän lopeteta. Kerta meillä uudet akut on, niin eikö myö semmoset tuonne heitetä. Otetaan sieltä kengät irti. Tuolta tuo huippukiinnike vaan irti. Se lähtee siitä. Tuo uusi akku pitäisi olla karvan verran pitempi, jos tuo pää on tuolla. Joo, sen pitäisi kyllä mahtua sinne, koska tämä on vähän väliä. Katsotaanpa mitenkä se sinne menee. Toivotaan, että se sinne nyt käy. Just eikä melkein. Kyllä, tämän kokoinen tänne on vähän niinku suunniteltu. Tämä kiinnityspalikka ei kyllä käy tuonne mitenkään päin. Täytyy varmaan vähän koittaa taitella tätä. Kävisikö se sinne nyt? Vois se nyt periaatteessa mennä. Joo, periaatteessa. Ei se siitä kyllä mihinkään lähde. Eiköhän me oteta sitten vaan toinen puoli työ alla. Miinuskenkä täältä onkin jo pois. Plussakenkä on vähän kiinni. No, erittäin vähän. Ei tuo kyllä juurikaan ollut. Tässäkin menee monenlaisia karvoja. Täytyy näitä joskus vähän selvitellä. Siitähän sen pitäisi lähteä. Täältä saadaan uutta mörkylää. Katsotaanpa sujahtaako se sinne. Ei se taida ihan mokoma mennä. Ottaa tuohon ilmanputsarin kotelon rautaan kiinni. Jos sitä vähän löysää se kääntää sivuun, niin silloin se voisi mennä. Heitetäänpäs nuo johtojutut tuosta syrjään, silloin myös saadaan se tuolta. Ne on täältä alapuolelta kiinni. No nyt sieltä on kaikki ruuvit irti. Nyt sen pitäisi mennä. Joo. Saahan se tuonne alas vaikka painettua nui. Näin.
Ai että. Sinne se sujahtaa. Täytyy tällekin puolelle tehdä samanlainen temppu. Tuo ei oikein istu tuonne, niin taitetaan tuo toinen nurkka. No osuis nyt tuohon. No niin. Ei. Olisiko se siinä? Viimeisen päälle. Eiköhän se siihen istu. Erittäin hyvä. Tuohon voidaan heittää plussakenkä takaisin paikoilleen. Heitetäänpäs tällekin puolelle lussakenkä kiinni. Ei kai siinä pitäisi olla muuta kuin heitetään miinuskenkiä paikalleen. Erittäin hyvä. Kyllä tänne mahtuu nämä pitemmät akut. Tämmösethän täällä pitää olla. Ainut, että olisi saanut tietysti olla vielä semmoset, mitkähän AGPG erikoisakku, mikä on niinku Webastolle käypäne. Nuo oli nyt vissiinkin ihan normiakkuja ja tässä autossahan on se Webasto, mutta se ei tosiin toimi vissiinkään tällä hetkellä. Mutta jos me saadaan se toimimaan, niin sitä ei kannata pouruuttaa ihan viikkokaupalla, koska nuo akut ei kestä niin hyvin sitä Webaston pyöritystä. Mutta kyllä ne tässä menee. Ja jos aina silloin tällöin latailee, kun tää auto tässä seisoo, niin kyllä se kärsii Webastoakin pyörittää. Akut taisi olla 150 kappale. Ja tää meidän uusi hieno laturi oli 190 normihinnalla. Mutta siitä oli justiin sopivasti joku kampanja käynnissä, niin se oli 119 €. Katsotaanpas, mitä se nyt sanoo. Kyllä se vaatii tuommoisen toisen tarttauksen. Mutta iloisesti kyllä pyörii ja tuolle jämäkästi nyt tuo startti uusilla akuilla. Ei oo yhtään semmonen okei, mutta kyllä se vaatii tuon toisen starttauksen. Ja se on ihan sama, onko lämmin kone, kylmä kone, se tekee aina tuon samaan. Pitäisköhän sieltä vielä ottaa tähän samaan settiin nuo suuttimet irti ja lähettää ne johonkin pajaan? Koska nämä melkein nyt seuraavana lähtisin kahtomaan. Ois ne hyvä tarkistaa. Eihän tässä ole enää varmuutta yhtään mihinkään. Ne suuttimet vielä näyttelee aika oleellista osaa tässä autossa, jos sinne on vaihdettu jotkut tehokkaammat ja niitä tehoja on otettu enempi irti, niin ne sumutukset sais kyllä olla kohilla. No joo, siinähän meillä on rami nyt montula toisinpäin. Mietiskelin tuossa erinäisiä asioita ja päädyin siihen tulokseen, että käyn huvikseen ajamassa tuolla metässä lenkin. No eihän siinä mitään, ihan hyvin se pelitti. Mutta otetaanpas tuosta vähän lunta. Viime videolla kasattiin nuo takajarrut. Ja nehän pikkusen laahas. No. Ehkä ne ei ihan mennyt purkkiin tällä kertaa. Ensimmäisellä yrityksellä. Jos joku muistaa, niin siinähän oli se ongelma, kun mä kasasin nuo jarrut, että ne ei oikein pyörinyt silleen kovin hyvin. Ja mä sitten vaan totesin, että se on uutuuden nahajotta, että kyllä ne sinne asettuu. Kyllä. Kyllä sieltä on uutuuden nahaus kaukana. Ois varmaan pitänyt uusia kyllä tiivisteet niihin satuloihin. Siellähän nyt ei ole männät sitten liikkunut, kun mä oon painanut jarrua ja ne on hirttänyt ne jarrut. Pysähdyin siellä metässä ja haistelin, että miten täällä haisee tämmöselle. Ja tulin tänne takajarrulle kahtomaan, niin tältähän nousi savua. Ehkä tässä tilanteessa voisi olla kaikista järkevin ottaa vielä kertaalleen tuo takapää auki. Uusia niihin satuloihin ne tiivisteet tai hommata vaikka uudet satulat, niin ei tarvii leikkiä niiden kanssa. Mutta tällä kertaa kävi tämmönen erhe. Oishan se pitänyt jo uskoa, kun se rengas ei pyörinyt, että ei nuo kyllä tuosta asetu, mutta elämä opetti meille tässäkin tilanteessa, että mitenkä kannattaa tehdä. Seuraavan kerran, jos laahaa jarrut tuolla lailla, niin tehdään suosiolla satulalle jotain. Ei muuta kuin vaan Mooseksen perinnöllä kiltisti perää ilmaa. Kyllä se pyörii, mutta aika nahea.
sama homma tällä puolella. Tää on vielä vähän naheempi. Oho, nyt meinaa unohtua tuolta akselipukitkin laittamatta. Kova on luotto tuohon Mooseksen tunkkiin. Otetaan täältä nyt kuitenkin nämä. Oho! Ui vitsi. Olpas löysässä. Melkein tuli tuo puskuri ohtaa. Ei tarvinnut kuin kerran tuosta vääntää näin, niin se tuli jo alas. Kyllä se sitä lähtee. Näin. Ei nää ainakaan näytä mitenkään erikoiselle. Varmaan kun vähän tuosta hiasee, niin menee vielä. Rumpujarru täällä ei ainakaan laahaa. Taikka tuo käsijarru. Eipä tuolla nyt mitään ihmetyksiä näy. Kaipa nää levytkin vielä menee. Vähän ne otti tuommoista sinertävää väriä, mutta täytyy testata. Pala on ihan hyvän näköinen. Tämäkin pala näyttäisi vielä ihan kelpokuntoiselle. Tälläkin puolella pyörii kyllä hyvin ilman tuota satulaa. Ei siellä rumpujarru ainakaan laahaa. Erittäin hyvä. Ei muuta kuin satulat vaihtoon tai niihin tiivisteet. Periaatteessa nää nyt vois kokeilla purkaa ja kahtoa, miltä ne näyttää. Sitten tietää, hommaako uudet satulat vai uusiiko vaan tiivisteet. Painetaanpas täältä vähän jarrua, niin saadaan niitä mäntiä pihalle. Heitetään nuo puupalikat vielä tuonne väliin, niin ne ei tuu ihan pihalle. Onpa velehä tuo piippaus. Tuo ei meinaa tulla. Polkastaanpas täältä oikein kunnolla. Eiköhän se sieltä tuu. Joo, tulihan se sieltä. Sitten me voidaan ottaa tuosta tuo jarruletku irti. En tiedä, tulooko täältä nyt sitten kaikki nesteet pihalle. No, se saa siihen valuuttaa. Laitoin astia alle. Tässä meillä nyt on joka tapauksessa ensimmäinen satula. Kipataan sieltä enimmät nesteet pois. Kyllähän nuo nesteet jo joutaa muutenkin vaihtamaan. On vähän jännän väristä. Siinä. Pysyisköhän se tuolla? Joo, se on siellä. Otetaan nyt vaikka ensimmäisenä nämä kumit täältä pois. Nämä ei ainakaan palannut miksikään. Ainakaan näin äkistään katsottuna. Siitä lähtee kuparirikka pois. Nyt meidän pitäisi nuo männät saada tuosta napaattua pois. Onkohan ne tiukassa vai lähtisikö ne ihan näin? Tämä ainakin lähti. On vähän kyllä kuivannahajan näköistä. Ei ne kovin jumissa ole, kun ne näin lähtee. Musta tuntuu, että tässä pitäisi olla jotakin rasvaa. Oho, sieltä lähti pölysuoja pois. Tuosta lähtee toinen. Nää ei välttämättä muuten oo huonossa kunnossa, mutta täällä on tämä tiiviste. Tuolla ei muuta tiivistettä ole. Sitten tämä toinen. Nyt on sieltäkin tiivisteet irti. Erittäin helposti kyllä purkaantuu. Ei mitään ongelmaa.
Tuossa nyt vähän tippuu tuota tavaraa tuonne satulan sisään varmasti tässä purkuvaiheessakin, mutta ei tuo kovin freesin näköinen ole tuo sisuus. Mutta näin kyllä yhtään niin huonolta näytä, että jos näihin tiivisteet uusiin, niin nämä kyllä vois mennä. No männäthän meille nyt sitten taas kertoo yhden toleranssi. Täytyy nääkin putsata hyvin. Sitten tiedetään, että voisiko näitäkin vielä uusio käyttää. Annetaanpas näille männille vähän nyt ensi alkuunsa Bragglinia. No tämä ensimmäinen mäntä näyttää tältä. Ei nyt mitenkään ihan jäätävä huonon näköinen. Pientä tämmöstä pystyttäistä naarmua tässä kyllä on. No siinä meillä nyt ois männät niinku karkeasti pestynä. Ja vähänhän nää on sen näköiset, että jos tuossa uudet ois vieressä, niin ennemmin laittaisi uudet. Näissä on tämmöstä pystysuuntaista nirhaumaa ja sitten täällä on tämmösiä jälkiä, että voi se olla, että me laitetaan uudet männät ja tiivisteet. Tai sitten ehkä toinen viisas ratkaisu voisi olla, että tilaa vaan suosiolla kokonaan uudet satulat. Kahtelin tuossa vähän hintoja. Suomesta yksi jarrusatula maksaa semmosen 170 € ja Jenkeistä saa 60-70 € kappaleen, eli sieltä saa helposti 2 yhden satulan hinnalla ja siihen ei tuu tulleja ja kuljetuksia vielä niin paljon, että se menisi sitten Suomesta ostetun tavara yli. Ja mä voisin samalla pistää sieltä vähän muita palikoita tilaukseen. Joskus käy näinkin, että pitää 2 kertaa laittaa joku asia, että se saadaan kuntoon. Tässäkin asiassa voi peiliin kahtoa. Ois pitänyt vaan suosiolla uusia ne tiivisteet ja kahtoa nuo satulat, eikä luottaa siihen, että ne on vaan uutuuden nahajat. Mutta nythän siihen tulee sitten vaihdettua jarrunesteet samalla. Etujarruthan siinä nyt sitten on semmonen, että pitääkö niille sitten tehdä jotakin. Purkitetaan kuitenkin hommat tältä erää tähän. Kiitoksia oikein paljon kaikille. Katsotaan mitä ensi kerralla keksitään. Se on morjes!